tapa on. Illata se tuli siellä hiiva. Täällä oli Ohvo, Ruotsin ja Norjan raja. Olemme kaikki aivan pilvessä. Tällä hetkellä pilven korkeus on noin 3000 metrissä. Ja me olemme samalla korkeudella. Aika mielenkiintoista, täällä on niin jäätikköä ja muuta vielä. Kesäkuun 23. päivä taitaa olla nyt. Keskiviikko. Ja lumet ei ole vieläkään sulanut. Täällä on tosi paljon lunta ja me kohta yritetään jonkinlaista lumisotaa. Katsotaan päästäänkö me siinä eteenpäin. Esa Hämäläinen ottaa kuvaa. Kello on noin 10. No niin, nyt ollaan sitten Lofoteilla. Leirintäalueella tehdään eväitä. Aamupalaa. Sinä, Esa Hämäläinen, kokkina, voisitteko kommentoida ruoanlaiton näitä kommervenkkejä? Tässä näemme hänen tekemänsä. No haittaako se, että jos niinku pyttipannu niinku on näinkin erillä, että munat on niinku katossa ja perunat matossa? Sitä jäämme tässä miettimään. Kokkaa täällä. Paistinpannulla nuudeleita. Ja kananmuna kanssa. Selvä. Maisemat on aika hienot.